Siis Suomen romanit on niitä, jotka on syntyperältään suomalaisia. Niin kuin monien kymmenien sukupolvien ajalta me ollaan asuttu niin sanotusti, romanit on asunut Suomessa 516 vuotta. Ja meidän pukeutuminen ja osa niin kuin perinne niistä tavoista ja käytänteistä pohjautuu niin kuin ihan sieltä vanhanollisesta suomalaistalonpoikaskulttuurista. Ja sitten kun Suomen romaneilla on sama lippu kuin muillakin niin kuin maailman eri romaneilla, asuinmaasta umatta. Ja romanikieltä myös puhutaan ympäri Eurooppaa, mutta monissa maissa kieli eroaa eri murteiden suhteen. Ja esimerkiksi niin kuin Suomessa meitä romaneita on noin 12 000 ja sitten Ruotsissa asuu noin 3000 Suomen romania. Ja tästä niin kuin Suomessa asuvista 12 000 romanista vain 30% meistä puhuu romanikieltä sujuvasti. Suomen romanikieli eroaa todella paljon niin sanotusta kansainvälisestä romanikielestä, joiden niin kuin semmoisia murteita, ehkä päällimmäisiä murteita on sitten nimeltään kalteraas ja slovaari. Ja niitä puhutaan sitten myös laajimmilta eri niin kuin Euroopan maissa. Ja itse jotenkin koen olevani tosi etuoikeutettu, että saan kuulua tähän pieneen 30% joukkoon. Eli mä puhun siis romanikieltä ja puhun myös sitä kansainvälistä romanikieltä niin sanotusti. Hei, sellainen kysymys, että se lippu, siinä lipussa on semmoinen tietynlainen symboli siinä keskellä. Mitä se tarkoittaa? Tai mikä tuon lipun merkitys on? Mun mielestä noi on kanssa sellaisia siistejä asioita, mitä mua kiinnostaa niin kuin ylipäätänsä mistä tahansa kulttuurista. Mitä se symboloi? No siis meidän lippu symboloi, se on niin kuin ylhäältä, tai se lipun peruspohja on niin sanotusti rajattu niin kuin kahteen eri väriin, eli ylhäältä se on semmoinen taivaan sininen ja alhaalta niin kuin ruohon vihreä, eli sininen kuvaa taivasta, se vihreä väri kuvaa niin kuin maata, ja se punainen kärrynpyörä siinä keskellä kuvaa sitä romaneiden kiertolaisuutta, eli romanit on niin kuin, romanihistorian mukaan on niin kuin sanotaan, että romanit olisi lähtöperäisin Intiasta, mutta me ei kumminkaan olla intialaisia. Ja Intian siellä ajoilla, niin kuin romanit sielläkin, niin kuin historiankirjoissa lukee, että romanit saapuivat Intiaan, niin mua itteni kiinnostaa kauheasti se, että mistä ollaan tultu sinne Intiaan. Että Intia on ollut se ensimmäinen maa, missä on kirjattu niin sanotusti romaneista ensimmäinen tieto. Ja niin kuin sieltä Intian ajoilta, niin kuin, että romanit on ensiksi pidetty niin sanotusti pyhiinvaeltajina, mutta sitten se käsitys on muuttunut siinä niin kuin vuosien ja vuosikymmen aikojen niin kuin saatossa, että sieltä saakka niin kuin periaatteessa niin kuin juurtuu ja johtuu niin kuin se niin sanotusti rasismi ja syrjintä, mitä me ollaan koettu tämän 16 vuoden aikana ja sitten myös ennen sitäkin. Joo, mä mietin kanssa, että hei, toi lippu näyttää tosi paljon Intian lipulta, tai se kärryn pyörä, mikä siinä on. Onko se ihan identtinen sen intialaisen lipun kanssa vai? Mä voin pistää myöhemmin tähän podcastin, tähän videoversioon vielä sen teidän lipun ja sitten myös Intian lipun, niin voidaan sitten vertailla sitä, mutta tiedätkö mitään sen enempää siitä, että onko se ihan identtinen vai erottuvalla tavalla? Mulla itsellä ei ole henkilökohtaisesti mitään tietoa siitä. En ole muuten aikaisemmin edes niin kuin älynyt perehtyä tuohon muuten. Hyvä juttu, täytyy muuten perehtyä. Mutta siis mä uskon, että sillä on jotakin yhtäläisyyttä ihan varmasti on. Ja mä uskon, että siihen vaikuttaa varmaan se, että ollaan just tultu sinne, tai että siellä Intiassa on merkitty ne ensimmäiset tiedot niin sanotusti niin kuin kirjoihin ja kansiin romaneista. Mutta mä uskon, että se vahvasti kuvaa sitä kiertolaisuutta ihan niin kuin sitten sinne 80-luvulle saakka. Että niin sanotusti, kun 70-80-luvulla Suomessa romaneilla loppuisi kiertolaisuus, että sitten valtio niin kuin rupesi vasta 70-80-luvulla asuttamaan romaneita sitten perusasuntoihin. Myös mikä on tosi kiinnostavaa, että mä oon itse kanssa niin kuin Intian suunnalta, niin kuin Bangladesh ollaan oltu joskus samaa maata, niin silloin kun mä olin aika monet luulemaan niin kuin romanitaustani, ja sit niin kuin muistan, mulla oli yksi pihalainen, niin se vähän pelkäs mua, tietysti. Mä oon silleen, miksi ihmeessä? Ja sit tietysti mikä oli hauskinta, että meidän maissa tai silleen koulussa on niistä aina sellaiset suorat housut ja kauluspaita ja tälleen. Niin kuin äiti pisti mut pukea aina niin kuin suorat housut ja kauluspaita, niin mä voin kuvitella, että missä on saanut ehkä sen tietyn käsityksen siitä. Niin, mutta ehkä.
Meillä on vähän niin kuin tummemmat piirteet ja teillä on just, mä sanoisin, niin kuin, että no Intiakin on tosi iso maa, että riippuen mistä kohtaa saat Intiaa, niin sä saatat näyttää vähän erilaiset, ne jotka on vähän niin kuin, tuolta etelämpältä, ne saattaa olla vähän tummempia, ja sitten jotka on pohjemmasta, ne saattaa näyttää vähän erilaiselta, niin kyllä teillä on vähän sellaiset, niin kuin tälleen mun, mitä mä sanoisin, mä en ole mikään oppinut tai tälleen, mutta tulee vähän sen silleen samanlaisia vivoja, että myös te samantyyppiset paksut hiukset ja tummat hiukset, niin luulisi, että on jotain. Tiedätkö,